Voinko mä mennä sotilaskotiin nyt? Ei se kyllä nyt missään tapauksessa. Mä en oo ikinä ei onnistu nyt kyllä yhtään. Taisi unohtua se puhutteluesittelyasiakin siitä alusta. Nyt loppuu tommonen kokonaan. Lopettakaa tuossa. Päivystäjä! Kouluttajaudesta soitettiin. Perkele! Asettelinen avaimet on haettu taas, eikä palautettu. Saatana! Yksikön toiminta on aivan perseestä. Jos ei rupee paranee, niin laitan teiltä kivekset rusetille! Yleisesti ottaenkin koko yksikön toiminta näyttää lähinnä mustalaisleiriltä. Katsoin tuossa, kun joukkoita vietiin aamupäivällä, että täällä parrat oli kuin joulupukilla. Hiukset härätti, näytti lähinnä hippileiriltä. Jos ne asettelinen avaimet haetaan, ne palautetaan sinne kouluttajahuoneeseen, perkele! Kaikki kuntoon tai vedätetään turpaan! Ymmärsittekö? Kyllä, herra majuri. Ymmärsin täydellisesti kaiken, mitä sanoitte. Mitä vittua se oikein sanoi, saatana? Tähän vittua siis saatas nyt. Asettelinen avaimet haettu. Yksikön toiminta perseestä. Kivekset rusetille. Ne palautetaan. Pitääkö mun vittu palauttaa ne avaimet nyt johonkin? Tarkoittikohan saattaa johonkin vitun mustalaisille? No jos se vetää mua kuitenkin turpaa, jos mä en tee mitään, voi vittu. Tää vittua mä nyt teen, saatana. Päivystäjä!